Moro! Tänään on testissä Offroadin Cool Mintti. Kyllä. Se on kaikki mitä mä ostin. Ja tää on suunnilleen samaa hintasta kuin Offroadin Frosteri. Saman makuusta eri nimellä vaan. Samanlaiset pussitkin on vielä. Ja sitten mä otan. Kyllä. Mikä kerran käyn tätä, niin en tiedä yhtään alkaa kusemaan. Siis valuttamaan. Nikotiina saman verran kuin Frosterissa. Ei noin, sen perus 6-8 milligrammaa. Ja kuten sanoinkin aikaisemmin, niin ei ole hirveän kallista. Vaan tuntuu todellakin ostamaan tätä lisää. Vaikka mitä hirveän hyvää olekaan. Halpaa, hyvää. Ja eikä mulla oikein muista, että arvosana on se 3/5.